linjatuomarin jalasta pomppaa tällä kertaa. Pomppaa Jukureille ja tilanne rauhoittuu. Jaakko Jokinen painaa perään taistelemaan. Ritamäki riistää kiekko, nousee maalin eteen. Boutilainen torjuu ja sitten menee kiekko maaliin. Jukurit pääsee menemään johtoasemaan. Nikkanen pelaaja, joka pistää kiekon verkon perukoille. Sieltä pääsee kulmasta nousemaan. Jukurin pelaaja maali edustalle ja pystyy yllättämään ensimmäistä peliä Jypissä. Kotikaukolossa pelaavaan Boutilaisen Henri Nikkanen. Reilut kaksi peliä, tai siis reilut yksi peli, eli vasta toinen peli ja toinen maali on jo tosiasia. Tästä nähdään uudestaan. Ritamäki nousee ja sen jälkeen kiekko jää pelattavaksi. Joo, ja Nikkanen haistaa tuonne takatolpalle sen ja käy tuikkaa sisään. Siinä pikkusen Jokisen Jaakko huolimattomasti pelasi. Siinä oli kiekko hallussa, tökkäs sen tohon kulmaan, jolloin Ritamäki riisti sen. Asbrund lyö eteenpäin ja Teemu Henrikius. Boutilainen katkaisee. Kiekko ränni ja siellä lepää. Henrikius iskee maali edusta 2-0. Siellä katko tulee tähän ja Jukurit iskee todella tehokkaasti näistä Jypin pienoisista virheistä vastaan. Henrikius pääsee tyhjään maaliin ohjaamaan kiekon ja Jukurit johtaa 2-0 Jyväskylässä. Jukurit on perinteisesti ollut hyvää Jyväskylässä Jyppiä vastaan ja tässä nähdään kohta vielä uudestaan, kun sieltä Jyp-maali vahti Voutilainen pistää kiekkoa ränniin ja Roine katkaisee. Kyllä, hyvin pelasi Roine tuon rummun kiinni ja sitten maali eteen syöttö. Ja oli se Henri Juttius, joka katsoi maaliessa, oli laittu limpu uuniin. Loistavasti pelasi Jukurit tämän tilanteen, mutta kyllä Voutilainen niin olisi pitänyt ehkä saada vielä korkeammalle tuo kiekko tuonne lasien kautta. Ja sitten Jukuri YV pyörii. Asplund rakentaa. 3-0 olisi Jukurille ja todella kovaa valuuttaa. Suhonen ampuu ja kiekko on maalissa. 3-0 lukemat ampuu Teemu Suhonen viivalta. Ja Jukurit tarjoaa melkoista sokkihoitoa Jyväskylän pelin alkuun. Peli on pelattu alle 13 minuuttia ja ylivoima osuma Jukureilta ja 3-0 helisee taululle. Todella tehokkaasti käyttää Jukurit tänään mahdollisuutensa hyväkseen. Tästä nähdään uudestaan Asplundalta ja viivalta tarjoille ja viivalle tarjoille ja Suhonen sieltä kiekkoreppuun. Joo, siinä oli loistavasti pelattu kuvio. Kiekko viivaan Suhonen. Ennen kaikkea toiminta ranteella se kiekko maalille. Ja kato mitä tekee päädystä tuleva Roine. Antaa liikkuva maskin. Siinä oli se jutun juoni. Roine liikkuva maski, kiekko siniseltä maalilla ja ranteella ja ylös. Puolen vaihtoa Tomasek. Melkoinen tsekki veijari tullut Jyppi pelaamaan. Aleksi Salonen kaapii kiekko Hietaselle. Tomasek iskee paineen kimppuun, nappaa kiekko takaisin Jypille. Tomasek hakee itse vetoa, paikka ja maali! Tomasek kaventaa pelin 1-3, pääsee ampumaan keskustasta, kiekko ottaa pomppuja. Yllättää Sami Rajaniemen ja Jyp on tässä pelissä mukana. Jypille henkisesti todella iso maali. Minuutti 18 jäljellä otteluun ensimmäistä erää. David Tomasek paikassa ja iskee lukemiksi 1-3. Joo, just äsken puhuin tästä, kun ei oikein löytynyt tähän kenttään semmoista kemiaa, että ollut vähän, mutta siinä taas nähtiin, mikä Tomasekin vahvuus on. Sillä on hyvä liike, tuon keskelle ja ranteella maali ja sieltä jostakin pomppaa se kiekko maali. Salosen jaloista. Mutta mitä tämän maalin merkitys on? Sellikin Jyppi kuitenkin tälle pelille hyvä. Maalin takaa lähtee nostamaan ja Jukurin joukkue jako vasempaan laitaan. Tavi kiekko päätyy. Voutilainen pysäyttää Piitulainen. Piitulainen yrittää itse tuikata maalille. Teemu Suhonen nousee, ampuu maaliin! Suhonen ampuu toisen ylivoima maalissa tässä ottelussa. 4-1 lukemat muuttuvat taululle, kun 6-25 jäljellä otteluun kolmatta erää. Siihen pääsee Teemu Suhonen hiipimään lähietäisyydelle ja ylivoimalla tykittää terävästi kiekon reppuun. Ja sieltä lukemat muuttuvat 4-1 Teemu Suhoselle, joka on toinen maali ja toinen maali myös tähän matsiin. Joo, siinä Voutilaselle kävi, maalivahti Voutilaselle kävi vähän vastaava ekassa erässä, eli otti purkukiekon, yritti ampua ränniin, nyt pysäytti Piitulainen. Piitulainen lähti haastamaan tuon etutolppalle, pien menetys, Suhonen sinne, ykkösellä kiekko toimitetaan maalille, ja mikä taas tärkeintä, kiekko menee maalille asti, ja kuti ylös, Voutilainen alas, 4-1.
Honka kikkailee ja yrittää tehdä tilaa, mutta tiivinä ja tolppaa! Paluukiekko ja maali! Ei hyväksytä! Tuomari levittää käteensä, potkumaali näyttää saman tien. Tuomari sieltä lähtee vielä soittamaan videotuomarille tilanne huoneeseen. Näin näyttää Kimmo Laakkonen. Tulee vielä dramaattinen loppuhuipennus tähän ja tilanne huoneen kautta ratkaisu haetaan. Honka tulittaa tolppaa, Ratinen paluukiekossa. Hyvä liike Hongalta. Keskitolppaa. Jaa, vaikea tästä kuvakulmasta sanoa, että oliko potku. Kohta kattokamera varmaan kyllä meille näyttää, se ihan sataa varmasti. Tolppa ja Samuli Ratisen viimeistelemään kiekkoreppuja tässä. Nyt nähdään parhaat. Nyt, että onko potku liike. Eli nyt edelleen tullaan taas siihen tilanteeseen. Eli kansainvälisessä jääkiekossa tätä ei hyväksytä, mutta Suomessa ei olla sitä otettu käytäntöön, ettei saisi ohjata jalalla kiekkoa maali. Potkuliikettä. Mutta tuliko siinä se potkuliike? No sitä on, ne nyt joo. Mutta tuosta yläkamerastaan se pitäisi nähdä kyllä. Ja mikäli ei ole potku, niin on täytyy olla Ratisen liikaura-avausmaali kyseessä. Mikäli tämä hyväksytään. Tässä tilannetta uudestaan vielä pyöritetään. On siinä on kyllä se vähän potku. Kyllä se pikkasen nousi tuo terä tuosta jäänpinnasta irti. Maalia ei tulla melkoisella varmuudella hyväksymään. Tästä kulmasta se varmaan vielä, kyllä joo, se on potku. On. Ja tuomio tulee tässä. Sieltä Kimmo Laakkonen astelee kentälle, levittää käteensä. Ei maali, ihan oikea tuomio automitista.